Sytkarin valosa poika, pane tekstiviestiä varastetullaan. Ja alakerran emäntä, hänkin istuu kyydissä. Ja ikkunasta paiskoo talkkari tyhjiä pulloja ojaan. Kaikki samassa tullissa notkutaan, kunnes Suomen portit aukaistetaan. Kuinka paljon mahtuu pieneen hiaseen, piraattitavaroita. Kuinka paljon mahtuu pieneen hiaseen. Se paita pois. Oi vettä. Ei herranjestas. Tuula katsoo peiliin ja sivelee. No niin, nyt tulee voittaja. Только пули свистят по степи, только ветер гудит,